Ajattelin tässä vähän kertoa parista elokuvasta, joita mä oon nyt katsellut tässä. No, tämän Foreigner-elokuvan mä näin jo joku aika sitten, ja eilen katsoin ton The Wall-elokuvan. Niin tästä The Foreigner-elokuvasta ensin, että tää on siinä mielessä aika erikoinen elokuva, että täällä on James Bond-elokuvan ohjaaja Martin Campbell, joka on ohjannut kaksi James Bondia, eli Pierce Brosnanin ensimmäisen GoldenEyen ja sitten Daniel Craigin ensimmäisen Bondin Casino Royale. Ja erikoisinhan tästä elokuvasta tekee vielä se pikkujuttu, että tässä on itse Pierce Brosnan pääosassa ja sitten Jackie Chan myös toisessa pääosassa. Ja tää oli hyvä elokuva ja en tiedä, onko elokuva Rambo antanut vähän vaikutteita tähänkin, mutta vaikuttaisi vähän siltä. En paljasta yhtään enempää. Ja kattelin netistä, niin tämä elokuva maksoi 35 miljoonaa dollaria, mikä ei ole kovin iso budjetti niin kuin elokuvan mittakaavassa. Mutta sitten päästäänkin tästä budjettiasiasta kohta sanon lisää tästä The Wall-elokuvasta, niin tämän katsoin tosissaan eilen ja oli todella yllättävän hyvä elokuva. Täällä on aika kovan luokan ohjaaja, että hän on tehnyt hyviä elokuvia. Ja sen pohjalta sitten ajattelin, että ei tääkään voi huono olla. Ja ei se kyllä ollutkaan. Ainakaan niin kuin omasta mielestä kriitikot ei ole tästä tykännyt hirveästi. Mutta niinhän se aina on, että yleensä kun kriitikko vihaa, niin siitä elokuvasta silloin minä pidän ja todella paljon. Ja tässä oli elokuvalle aika erikoinen loppu, joka on todella hyvä asia, koska yleensä on semmoinen perinteinen loppu, johon on totuttu ihan liikaakin. Mutta äsken sanoin, että toi The Foreigner maksoi 35 miljoonaa dollaria, mutta tämä makso, mitä nyt googletin tuossa, niin tämä maksoi vain 3 miljoonaa dollaria. Ja aika halvallakin saa tehtyä hyvää jälkeä ja tässä on musta erinomainen esimerkki siitä. Ja elokuvahan kertoo siitä, kun kaksi amerikkalaista sotilasta joutuu tällaiseen tilanteeseen, jossa vihollisen tarkka ampuja vaanii heitä ja yllättää heidät ja yhtään enempää ei voi sitten sanoa, että ettei paljasta juonesta mitään, mutta oli hyvä elokuva. Ja erityisesti se loppu. Melko poikkeava. Semmosia.